Mennään ensimmäiseen pykälään ja puhutaan tänään päivänpolttavasta taloudesta. Suomen taloudesta ja EUn taloudesta, mihin suuntaan ollaan menossa ja noustaanko täältä kurimuksen pohjalta ikinä. Me ollaan saatu vieraaksemme Suomen tohtori Tuhoksikin tituleerattu Tuomas Malinen. Oikein paljon tervetuloa. Kiitoksia. Mulle just Twitterissä tuossa vähän aika sitten sanottiin, kun mä tätä Kulmunia kehoin ennen hänen eroa, että tämä ei sovi tähän tohtori Tuhon imagoon, mä nyt sitten totesin, että se on kyllä jonkun muun imago kuin minun, tai siis jonkun muun tilama, mä en ole sitä itselleni halunnut. Okei, mutta kuvaako sua kuitenkin tällainen synkkien talousennusteiden ajattelu, vai miten sä nyt kuvaisit tätä meidän talouden tilannetta? No tämä nykyhetki on niin synkkä, että ei siinä ole oikein niin kuin muuta, mutta mä nyt tässä haluaisin muistuttaa, että meidän toimisto oli ensimmäinen, joka syyskuussa 2015 ennusti, että Suomen taantuma päättyy. Ei me olla pelkästään niin kuin tämmöinen niin sanottu doom and gloom-toimisto, vaan nyt tämä tilanne on vaan niin kuin äärimmäisen paha taloudessa. Ja se niin kuin oikeastaan ehkä tätä parhaiten kuvaa niin kuin se, että ei niin kuin kovinkaan moni ekonomisti yksityisissä keskusteluissa kiistä mitään näistä meidän löydöksistä. He ei vaan halua yhdistää niitä pisteitä. Joo, muistan koronakriisin ihan alkuvaiheessa maaliskuussa kävit valtiovarainvaliokunnassa ja siinä, missä muut puhui niin kuin 1 ja ehkä 4 prosentin laskusta tänä vuonna, niin ellei nyt väärin muista, niin sun lukemat oli niin kuin pitkälti yli 2-numeroisen rajan ylittäviä. Eli ihan eri mittakaavassa. Onko ajatus muuttunut vai kehittynyt mihin suuntaan sen jälkeen? No meillä on varmaan nyt tälle vuodelle, just mitäköhän se Suomen oli ennuste, kyllä mä sen tein äkkiä, tuosta voin itse asiassa vilkasta, on se auki, se on tälle uusimmassa, se taitaa olla tälle vuodelle kuule enää -7, -8. Ja mennään kohti valoa. No mutta aika järkyttäviä lukuja. Ei kohti valoa. Ensi vuonna sitten on -16. Ai. Okei, eli ensi vuonna tämä pohjakosketus on vielä pitkällä edessä. Joo, siis eihän tämä on, niin tämä on niin kuin tämä korona on sysännyt liikkeelle tai merkittävästi vauhdittanut tätä kriisiä, joka käytännössä alkoi jo viime syyskuussa tuolla Yhdysvaltain repomarkkinan hajoamisella, niin pankkikriisi on seuraavana sitten ohjelmassa, se varmaan alkaa Italiasta ja siitä sitten edetään syviin vesiin. Ja eihän tässä nyt tiedä, kuinka on Yhdysvaltain osakemarkkinat, kun noussut niin naurettaviin arvostustasoihin, että ei tiedä, kuinka nekään kestää pystyssä. Joo, jossain vaiheessa tuntuu olevan suora yhteys sen välillä, että mitä synkemmät työllisyysluvut, niin sen paremmin niin kuin nousi markkinat USAssa, että tämä on erikoinen kohtalon yhteys. Jos tämä olisi nyt vaan koronasta riippuvainen juttu, niin silloinhan tietenkin voisi toivoa, että tämä niin olisi V-muotoinen tämä käyrä, ja kun korona saadaan pois päiväjärjestyksestä, niin tilanne normalisoituu, mutta sä oot tosiaankin esittänyt sen näkemyksen, että tämä lähti taas tavallaan niin kuin markkinahäiriöistä ja niin kuin muista taustalla olevista syistä, ja tämä korona oikeastaan vaan laukasi sen, joka tietenkin niin kuin asettaa tämän kriisin ihan toisenlaiseen valoon. Kyllä joo, ei siis tämä on, mihin me ollaan menossa, on niin kuin pankkikriisi, ja se pankkikriisi alkaa yleensä jostain shokista, ja tämä korona nyt oli tämmöinen massiivinen shokki, mutta siis se, niin kuin mistä nyt voidaan vähän vetää tähän niin kuin EUn ehdottamaan rahastoonkin linjaa, että eihän tämmöiselle rahastolle ei olisi tarvetta, jos eteläisten euroalueen jäsenvaltioiden taloudet olisivat kunnossa ja pankkisektori. Tämä on se tosiasia. Jos sitä kutsutaan joskus muut kuin pelastusrahastoksi, niin silloin sitä valehdellaan. Okei, no mennään tähän nyt vähän syvemmin. Miten sä nyt kuvailisit, että mistä tässä jättimäisessä 750 miljardin euron paketissa on kysymys? Miten meidän pitäisi siihen suhtautua? Siis kuten Euroopan pankkiviranomaisen, nyt unohtui se nimi, kuitenkin EKPn alaisuudessa olevan niin kuin EBA-johtaja, niin totesi jo, että koko 500 miljardia pitäisi käyttää pankkien pääomittamiseen, lähinnä Etelä- ja Keski-Euroopassa. Ja siis kun juttelee italialaisten kollegojen, italialaisten muidenkin kanssa, niin ne oikeasti sanoo, että niin teidän pitää nyt auttaa meitä. Ja se, että Italian talous on ottanut niin valtavan iskun tästä koronasta, niin kuin kaikki, mutta niin se sitten kohdistuu sinne epäsymmetrisesti siinä mielessä, että se varmaan jatkuu niin kuin tässä tämän turismikauden erittäin huonona menestyksenä, tai siis
no turistikaudesta ei tule varmaankaan juuri mitään. Ja siellä on siis taustalla se, että se pankkisektori on huonossa jamassa ollut jo hyvin pitkään. Ja niin sen takia niin Italian pankkisektori ei tule kestää tätä koronaiskua, ja sen takia EU on kerännyt hyvin pikaistuksissaan tämmöisen rahaston, jonka tarkoitus on siis lähtökohtaisesti auttaa Italian ja Espanjan taloudet jaloilleen, mutta eihän tietenkään toi summa mihinkään riitä. Se on sen rahaston pääasiallinen tarkoitus, ja sitä kautta sitten estää euro hajoaminen. Siitä rahastossa kuitenkin puhutaan niin kuin pitkälti ehdollisena rahastona, jolla yritetään kehittää, vauhdittaa investointeja, investoida näihin tiettyihin sektoreihin, jotka nyt parantaisi kilpailukykyä pidemmällä tähtäimellä, eli nimenomaan ei tukea budjettivajetta tai pankkisektoria, mutta sä näet sen kuitenkin niin, että se kuitenkin valuu siihen pankkien tukemiseen ja käyttötalouteen. Siis saahan sitä kutsua vaikka joulupukin rahastoksi, eihän sillä nimellä on mitään väliä, mutta siis se pointti on siinä, että sen ainoa tarkoitus on yrittää pitää nämä eteläiset taloudet pystyssä. Ja pankkisektori, totta kai se valuu niin kuin erinäköisiin paikkoihin, ja nyt puhutaan tämmöisistä kauniista näistä investoinneista ja kaikesta muusta. No ensinnäkin EUn investointiprojektit on ollut hyvin niin kuin tuottamattomia historiassa, mutta se debatti, mitä Suomessa käydään versus se debatti, mitä Italiassa käydään, niin ne on niin kuin eri planeetalta. Ne odottaa sitä rahaa sieltä, apua, ja suomalaiset sanoo, että tämä laitetaan, tai meidän hallituksemme sanoo, että tämä jotenkin mystisesti investoidaan. Ja siis se komission ehdotus, jossa rahaa annettaisiin, mä nyt en ymmärrä, että mistä se ehdollisuus tulee, että rahaa annettaisiin 500 miljardia, siis lahjoitettaisiin. No tämähän menisi nimenomaisesti budjettivain kaikkeen muuten niin kuin paikkaukseen. En mä ymmärrä, millään pystyttäisiin rakentaa semmoinen niin kuin ehdollisuus, että pitäisikö niitä rakentaa teitä niillä, vai mikä se olisi se mekanismi. Joo, tämähän on varmaan sinänsä kaikki auki, mutta näinhän siitä on sinänsä puhuttu, että saadaan, mutta kohteet ei voi olla minkälaisia tahansa. Mutta tarkoitatko, että tässä on sellainen niin kuin diskrepanssi nyt, mitä nyt oli Kreikka-keskustelussa, vaikka että täällä Suomessa puhuttiin takuista. Ei siis mun mielestä on pahempi. Siis paljon pahempi, että tässä on semmoinen, että tässä ollaan rakentamassa ihan lähtökohtaisesti tulonsiirtounionia. Tämä on niin kuin ensimmäinen askel siihen. Samanlainen vähän, mitä 1930-luvulla tehtiin Yhdysvalloissa. Eli siis siihen aikaan, tai silloin Yhdysvalloissa, niin sitäkin kohtasi tavallaan tämmöinen iso shokki, joka oli se pankkikriisi alkoi Keski-Lännessä. Se levisi koko maahan, ja sitten se kävi niin, että kun itäiset ja läntiset osavaltiot alkoi toipua, niin Keski-Länsi jäi sinne niin kuin huonoon jamaan, ja sehän uhkasi yhdessä vaiheessa niin dollariunionin hajota. Et siinä oli semmoinen hetki, kun New Yorkin keskuspankki ei hyväksy enää kansallisen keskuspankin, niin kuin, tai raha ei liikkunut enää niiden välillä. Ja sitten alettiin, liittovaltio heräsi, ne rupesi kippaamaan käytännössä rahaa sinne Keski-Länteen. Ja tässä on niin kuin se samanlainen, ja se alkoi samanlaisen niin kuin isosta paniikista ja liittovaltion ottamasta tämmöisestä suuresta roolista. Ja tässä on nyt ihan samanlainen yritys EU:ssa tehtävissä. Sillä erolla, että me ei olla liittovaltio, meillä ei olisi oikeuksia tehdä tämmöisiä eikä mitään muutakaan, mutta silti sitä yritetään paniikissa saada aikaiseksi, koska tässä on se riski, että euro hajoaa. Mutta eikö ole Suomen etu kuitenkin, että me saataisiin Italia ja Espanja tolpilleen? Eikö siinäkin ole tuhon elementtejä Suomen kannalta? Ei kun siihen, niin totta kai, mutta siihen on hyvin yksinkertainen keino, että Italia ja Espanja lähtee eurosta, tehdään niille valtavat maksujärjestelyt ja sitten maksetaan ne tappiot, mitä niistä tuli, kun ollaan taattu. Niin mä sanon, että 10 vuoden päästä, kun ne on lähtenyt eurosta ja velat on uudelleen järjestelty, niin nämä maat on ihan toisessa kasvussa kuin ne on nyt. Jos me annetaan niille, kuten eräs espanjalainen ekonomisti sanoi, että jos me annetaan niille nyt vaan rahaa, niin kaikki motivaatio mihinkään rakenteellisiin uudistuksiin loppuu siihen. Koska EU:ssa on menetetty markkinakuriksi, se menetettiin 2011-2015, ja nyt sitten ainoa, mikä on ollut jäljellä, niin on ollut niin kuin jonkunnäköinen budjettikuri. Nyt jos me annetaan niin kuin rahaa niille, niin sekin menee. Sen jälkeen he vaan olettaa, että sitä niin kuin rahaa tulee. Ja jos me oltaisiin liittovaltio, niin kuin Yhdysvallat on, niin tähän on ihan fine. Sitten sitä voitaisiin jollakin tapaa niin kuin äänestää ja toteuttaa parlamentaarisesti sitä. Niin mutta meillähän ei ole semmoista mekanismia EU:ssa, eikä euroalla, koska ei ole näitä suunniteltu ikinä liittovaltioksi. No, eli oliko tämä niinku whatever it takes -lause niinku se, joka laukasi tänne, että nyt pelastetaan kaikissa tilanteissa ja kuri meni sen myötä
Siis me menetettiin no bailout-sääntö vuonna 2011 meidän eduskuntavaalien jälkeen, kun Jyrki Katainen ei ottanut perussuomalaisia hallitukseen, jonka taustalla oli ilmeisesti se, että he vaativat, että sitä Kreikan toista tukipakettia, jolla he olivat sen jytkyn saaneet, ei hyväksytä. Nähdäkseni nyt tässä pyöritään niin kuin isojen asioiden ympärillä, puhutaan tästä liittovaltiokehityksestä ja euron tuhosta tai sen pelastamisyrityksestä, mutta jos ajatellaan tätä 750 miljardin pakettia, mitä nyt pitäisi päättää, niin sen tarkoituksena on pelastaa näitä eniten romahdusvaarassa olevia valtioita, joka on hyvä tavoite, tästä olemme samaa mieltä. Pelastuspaketti, eli kyse on pelastuspaketista, joo, hyvä. Niin, että tämä on varmasti taustalla siellä ajatuksena, että se on myös Suomen etu, että näitä Stopataanpa tähän, miksi ei siitä sitten puhuta pelastuspakettina? Joo, siis mä en ole puhunut siitä pelastuspakettina, mutta... Eikö siitä puhuta hätärahoituspakettina, eikö se ole vähän kuitenkin synonyymi? Mutta siis selvähän on se, että maat on kärsinyt ja tällä yritetään auttaa maita tolpilleen, koska katsotaan, että se on kuitenkin yhteinen etu. Koska... Ja tätä olin juuri kysymässä, että jos tämä on kuitenkin se tavoite, että nyt pidetään niin kuin tämä homma kasassa ja tällä rahamäärällä, niin... Mikä se meidän toimintamahdollisuus tässä on, että kun me yritämme nyt täällä Suomessa puhua tämän ehdollisuuden puolesta, että pitää tehdä niitä rakenteellisia uudistuksia, jotta tämän rahan käyttöönsä saa, ja sen pitäisi olla lainapainotteisempaa kuin mikä tämä alkuperäinen ehdotus on, mikä varmaan neuvotteluteknisistäkin syistä nyt niin kuin alkuun lähdetty tällä vähän niin kuin epätasapainoisella esityksellä. Siis mä sanoisin, että tämä tuo lähestyy hyvin monelta tavalla, mutta mä sanoisin, että Suomella olisi kaikki selkeä, että sanotaan nyt riittää, lähdetään eurosta. Joo. Hyvä hiljaisuus. Sanotaan, mutta siis se pointti on tässä nyt se, että tämä rahamäärä 750 miljardia ei riitä mihinkään. Se, todellisuudessa meidän puhutaan jostain, niin kun katsotaan paljon on, niin kun, minkälaisessa jamassa nuo pankit on, ja varmaan 3-4 biljoonaa mä oon veikannut, että se on se kokonaissumma. Ja sen lisäksi me sitoudutaan niin kuin semmoiseen rakenteeseen, joka veisi meidän niin kuin päätäntävaltaa pois ja lisäisi mahdollisesti hyvin huomattavasti meidän velkavastuita. Ja me otetaan muutenkin aika paljon velkaa. Ja siis Thomas Mayer, joka on Deutsche Bankin entinen pääekonomisti ja oli euron kannattaja vuosia, on käytännössä kääntänyt kelkkaansa sanoa, että tämä on täysin toimimaton tämä ratkaisu, tai siis euro ei enää toimi, ja sen pelastamiseksi niin kun ollaan valmiit tekemään kaikki, muun muassa niin kun vääntämään nämä perussopimukset täysin solmuun. Ja sitä vaikka EKP on tehnyt vuosia, kasannut tänne yhteisvastuun kautta. Ja Hans Werner Sinn totesi myöskin samaisessa Kooste-haastattelussa, että Italia on vararikossa. Velat pitäisi antaa anteeksi, ja sen seurauksena esimerkiksi Saksan keskuspankki pitäisi pääomittaa, koska näistä Target 2 tulisi niin suuret laskut. Siis tässä on kasattu, vuodesta 2011 lähtien on kasattu tätä yhteisvastuuta valtavasti, ja nyt tämä on se, niin kuin se viimeinen vaihe, jolla sitten sementoitaisiin se, että tästä meiltä tulisi jonkunnäköinen tulonsiirtounioni tästä ihan suoraan. Ja kysymys on siinä, että halutaanko me todella kantaa näin valtavat vastuut. Ja toinen kysymys on se, että ei, niin kuin nämä maat ei toivu sillä. Ne jää, niin kuin Yhdysvaltojen esimerkki ostaa hyvin selvästi, että sitten kun ne maat alkaa saamaan sitä liittovaltion tukea, niin ne jää siihen yleensä pysyvästi. Kilpailukyky, tuottavuuserot, tämmöiset, kun meillä on valuuttakursseja korjaamassa, niin nämä rasittaa näitä maita niin kuin jatkuvasti. Että se pitäisi ymmärtää, että tämä on vaan se viimeinen askel siinä pitkässä tiessä, joka on niin kuin johtanut tähän tulonsiirtounioniin, tai siis tämä on, sanotaanko, viimeinen askel ennen sitä tulonsiirtounionia. Ja sinne me ollaan menossa, ja siihen ei ole, jos tämä hyväksytään, siihen ei ole niin kuin minkäännäköistä muuta ratkaisua kuin se, että meidän pitää päästä eroon eurosta. Joo, eli tavallaan niin kuin puhut liittovaltion puolesta, mutta sä et usko, että siihen on niin kuin järkeviä polkuja, tai että tämä olisi se polku, joka pakottaisi siihen. Siihen on järkevä polku, ja se on demokraattinen päätöksenteko. Sovitaan näin, ja niin kansanäänestykset ja
parlamentaariset päätökset kaikissa maissa. Ei tämmöistä sumutusta, että on joku investointirahasto, vaan sanotaan rehellisesti, että pitää mennä tulonsiirtounionin euron pelastamiseksi, ja sitten ruvetaan äänestämään joka maassa. Sehän on sinänsä ollut ehkä EUn sinänsä niin kuin haaste, että aina kun EU on kehittynyt käytännössä niin kuin kriisien kautta, ja nytkin se kehittyy kriisien kautta sen sijaan, että se olisi niin kuin tietoisen poliittisen tahdon varassa oleva kehitys, joka ohjataan. Kyllä, ja siis onhan näitä salaliittoteoreetikkoja, jotka sanoo, että tämä on ollut niin kuin se alkuperäinen tarkoitus koko ajan, että siksi euro tehtiin, että sitten se pakotetaan liittovaltioon, no niistä nyt kukaan ota selvää, että mikä se on, mutta siis se pointti on siinä, että tässä ei ole enää niin kuin hyviä vaihtoehtoja eteenpäin, mutta mun mielestä se, että mennään tulonsiirtounioniin, on pahempi vaihtoehto kuin se, että me esimerkiksi lähettäisiin eurosta, palattaisiin markkaa ja yrittäisiin pitää EU pystyssä, koska se, että EU on nyt sitonut euron kohtalon ja EUn kohtalon toisensa tämän rahaston kautta, on ollut valtava uhkapeli. Ja jos se laukee, niin siinä saattaa ihan oikeasti mennä euron mukana myöskin EU. Mutta jos se on se hinta siitä, että toisella puolella meillä on sitten tämmöinen toimimaton epädemokraattinen tulonsiirtounioni, niin mun mielestä se on aika pieni hinta. No siis EUhan on niin kuin nimenomaan ollut vakautta tuova, ja se on ollut se tarkoitus, että me ollaan mukana tässä porukassa, jotta se tuo meille vakautta. Ja nyt me ollaan niin kuin sellaisten asioiden äärellä, jotka on niin kuin todellakin lisännyt epävarmuutta, ja niin kuin se näkymä etenkin talouden osalta on niin kuin erittäin sumuinen. Mutta jos katsotaan nyt tämän niin kuin kriisiajan yli tai sitä ennen, niin mitä hyvää sun mielestä euroon kuuluminen on meille tuonut? Se, ennen 2008 kriisiä, niin meidän markka olisi varmaan revalvoitunut jonkin verran. Siinä oli semmoinen nopean kasvun vaihe, että se ehkä piti sen, niin kun kasvu oli siinä aikana nopeampaa. Mutta sen jälkeen, niin mä en oikeasti tiedä, että mitä 2010 jälkeen, niin mitä hyvää euro on tuonut. No sen, että on voinut, jos on käyttänyt käteistä, niin on voinut mennä Italiaan vaihtamatta käteistä. Eli ennustettava korkotaso tai edes matala korkotaso sun mielestä ei liity euroon? Ei, se on globaali ilmiö. Ruotsin joka paikassa, jokaisessa kehittyvässä maassa oli niin oma valuutta, siis rikkausmaassa, niin oli niin oma valuutta tai ei, niin meillä on alhaiset korot. Se on ihan niin kuin, se on ihan hölmöä puhetta. Ja sitten toiseksi siinä on semmoinen hauska piirre, että jotkut yhdistää niin kuin markka-ajan korot 1990-luvun pankkikriisiin. Ja se oli pankkikriisi. Jos nyt tulee pankkikriisi euroalueen, niin kuin on tulossa, niin ne korot on taas aika korkealla. Että se menee sitten siinä. Mutta se mua huolettaa kaikista eniten, että niin kun euroalueelta Euroopassa ollaan jälleen kerran valmiita uhraamaan niin kun perussopimukset ja mahdollisesti jopa perustuslaita ainakin vakavasti vääristää niitä sen takia, että saataisiin joku tämmöinen poliittinen projekti kuin euro vaikka niin kun pidettyä pystyssä. Meidän mun mielestä pitäisi olla riittävästi huono esimerkki Euroopan historiasta, mitä siinä tapahtuu, jos poliittiset ambitiot niin kun talloo yli niin kun oikeusvaltiosta. Eli sun mielestä niin nämä olisi erotettavissa, että sun mielestä euron hyvät asiat, tai EUn hyvät asiat voidaan säilyttää, niin kuin vaikka valuuttaunioni hajotettaisiin? Totta kai. Siis ainakin ennen tätä EUn ehdotusta. Siis nämä olisi ilman muuta niin kuin pystytty tekemään. Et eurosta olisi pitänyt tulla, siinä olisi ollut muutama Saksa, Itävalta, ehkä Hollanti, Benelux-maat tämmöistä yleisesti, niin se olisi ollut hyvä euro. Muut olisi pysynyt omassa valuutassa. Mä en ymmärrä, mikä kiihko Suomella oli tähän euroon. Siis mä en ymmärrä, mikä se oli se. Kukaan ei ole selittänyt, mikä se oli, miksi on annettu kansanäänestää, mikä siinä oli se. Tässä on niin paljon kaikkea ongelmia. Ja sitten tosissaan nämä päätökset, mitkä on johtanut näihin lisääntyviin yhteisvastuisiin, ne ei niin kuin mikään kestä päivänvaloa. No kerro vähän lisää siitä. No ei, sä sanoit, että ei palata tähän 2011. Sehän oli mutta entäs tämän niin kuin tällä hetkellä käsillä olevan paketin osalta? Niin no ensinnäkin se, että sitten puhutaan, niin kuin pääministerimme sanoi eduskunnassa viime viikolla, että kyse ei ole pelastusrahastosta, vaan investointirahastosta, ja tämä on ihan suora vale. No mehän ei tiedetä siis oikeastaan vielä, että mitä siitä tulee, että nyt meillä on ehdotus ja nyt kohta neuvotellaan. Joo, siis hei, tämä on sitä samaa sumutusta, mitä näissä euroasioissa on käytetty koko ajan. Siis oikeasti joka ikinen ekonomisti tietää, että tämä on pelastuspaketti. Niin. Joka ikinen. Mä oon kyllä niin kuin itse kans pitänyt sitä sinällään selvänä, että tästä on puhuttu koronaelvytyspakettina ja hätärahoituspakettina. Et siinä mielessä mä oon kyllä niin kuin
tulkinnut ihan näistä puheista, mitä täällä eduskunnassakin on käyty, että tarkoitus on nimenomaan niin kuin pitää huoli, että tämä homma pysyy Euroopassa Mutta pelastuspaketti-sanaa vältetään ilmeisesti sen takia, koska sitten Kreikan ja muiden osalta on vähän huonoa kokemuksia. Ja sitten vielä se, että minkälainen on semmoinen, miten niin kuin voidaan niin kuin ajatella, että velan lisääminen ylivelkaantuneeseen järjestelmään olisi jotenkin ylipäätänsä mikään ratkaisu. Euroopassa on niin kuin valtionvelat on valtavia, nyt sitten EU pitäisi vielä ottaa valtiota lisää velkaa. Siis ongelmat, kun on ylivelkaantuneita, niin silloin mennään maksukyvyttömyysjärjestelyihin. Maita, niin kuin, mitkä on defaultannut historiassa, niitä on satoja tapauksia, jopa tuhansia. Alkaa, niin kuin hetkonen muista, se alkaa muinaisesta Kreikasta yllättäen, tämä valtion maksukyvyttömyyden historia. Se on niin kuin tosi pitkä, eikä me ollaan just niin kuin, meillä on Etlan tutkija Olli Ropposen kanssa tullut paperi tuo World Economist, jos me katsottiin, että miten nämä niin kuin defaultit on yleensä vaikuttanut maiden talouskehitykseen, eikä se ollut kauhean dramaattinen se vaikutus. Mutta tässä siis kaikin suurin pelon aihe tässä nyt ilmeisesti kaiken keskellä on, että tämä menee tämä kallisarvoinen euro sitten tässä hässäkässä. Sitähän tässä yritetään pelastaa kaikilla hinnalla millä hyvänsä, ja syyt siihen, minkä takia se pitää pelastaa, niin ei nyt ole kauhean selviä. No joo, siis velkaahan me nyt otetaan, jos puhutaan tästä velkaantumisesta, ja sitä me otetaan ihan ennätysmäärin. Myöskin ihan täällä Suomen kansallisin päätöksin viimeisimpänä ennätyssuurella lisäbudjetilla. Mutta on ikään kuin pandoille lisää elvytystä. Ja kyllä mä sanoisin vielä silleen, että mä kyseenalaistaisin kyllä sitäkin vähän, että onko siinä niinku mitään järkeä. No niin, joo, se on ehkä myös kysymykseni nyt tässä, että tietenkin varmaan nyt jos niin kuin joskus on, niin on aika selkeä syy sille, että tarvitaan elvytystä, ja sitä voidaan tehdä myös velkarahalla, mutta missä mittaluokassa ja miten se sitten kohdistetaan, niin se on ikään kuin se kritiikin kärki, mikä meilläkin on ollut. Mutta sitten on puhuttu näistä koroista. Siis että nythän korkotaso on ollut todella pitkään tosi matalalla ja ikään kuin ennakoidaan tai tunnutaan ennakoitavan, että tämä on niinku sellainen status, mikä tulee pysymään. Mutta sä tuossa ennustit nyt pankkikriisiä ja nousevia korkoja. Mihin tämä perustuu? Onko meillä nyt korkotuho tulossa viemässä Suomen tuhoon? No siis se pankkikriisihän tulee ihan niin kuin vääjäämättä, ellei nyt sitten tosissaan hyväksytä sitä, että pääomitetaan kaikki nämä pankit tässä ja otetaan muutaman biljoonan tuosta velkaa, mutta siis, ja pankkikriisi tulee sitten nostaa niin kuin pankkien antolainauksia ja muun korkoa, mutta siis tämä valtionvelkojen hyvinkin poikkeuksellisen matala korkojakso, niin sehän on nyt tietenkin ollut keskeisesti riippuvainen niin kuin keskuspankeista. Ja jos katsotaan, minkälainen tämä tilanne on noin poliittisesti ja taloudellisesti, niin jossain vaiheessa voi tulla hyvinkin sellainen tilanne, että keskuspankit ei enää pysty toimimaan samalla tavalla korkomarkkinoiden takaina. Ja siinä vaiheessa sitten käy aika pahasti esimerkiksi vaikka Italialla ja voi käydä Suomellekin ja monelle muulle. Eli siis tämä on ollut keskuspankilta erittäin vakava virhearvio, että on lähdetty tähän määrällisen keventämiseen, eli ostettu näitä valtioiden velkakirjoja. Ilmeisesti sillä oletuksella sitä voitaisiin jatkaa niin kuin loputtomiin, mutta ei se nyt ihan nyt loputtomiin ole mennyt niin kuin onnistunut missään. Japanissa vaan sen takia, koska muu maailmantalous on sitä niin kuin tukenut. Ja tämä niin kuin oletetaan, että tämä keskuspankkien kaikkivoipaisuus pystyisi kestämään kaikki poliittiset taloudelliset riskit on aika vaarallinen, kun katsoo historiassa. Niin ne semmoiset, ja sitten on tärkeää muistaa semmoinen historiallinen tosiasia, että yksikään keskuspankki, kenellä ei ole tukena omaa valtionvarainministeriö, ei ole historiassa selvinnyt. Ne on kaikki kaatunut. Joka ikinen. Ja EKP:llä semmoista ei ole. Siis onko tässä nyt tuhottu velkakirjamarkkinat sillä, että kaikki on käynyt kaupaksi ja niin kuin arvo ei ole enää todellinen ja niin kuin kaupankäynnin väline? Siis täysin. Mun mielestä niin kun tämä hässäkkä on ohi, niin nämä kaikki keskuspankkirit viimeisen 11 vuoden aikana pitää roudata johonkin eduskuntiin tai valtion oikeuteen vastaa siitä, että mitä ne on tehnyt. Tämä on ollut häikäilemätön virhe, voidaan sanoa, mitä on tehty. Tämä on ollut aivan käsittämätöntä. Ja oikeastaan niin kuin se, että jotkut niin kuin varsinkin niin kuin vanhemman ikäluokan ekonomistit on jollakin tapaa tukenut tätä, on ihan käsittämätöntä. Että siis nämä poikkeusohjelmat jatkuu, nämä velkakirjojen osto-ohjelmat jatkuu yli 10 vuotta. EKP omien tutkimuksien mukaan niin kuin euroalueen valtion velkakirjan markkinat on vakavassa kuplassa.
Tämä on aivan käsittämätöntä, miten ne on saanut sotkettua tämän talouden, siis niin kuin lähestulkoon anteeksi antamatta. No sentään. Sehän tietenkin, että korkotaso on ollut näin pitkään näin matala, niin on vähän poistanut pelimerkkejä pöydältä, että nyt kun ollaan keskellä kriisiä, niin ei ole hirveästi ollut mahdollisuuksia sillä puolella. Mutta miten sä kommentoit nyt niitä puheenvuoroja, mitä on kuultu nyt liittyen tähän kasvavaan velkaantumiseen Suomessa, että ikään kuin ajatellaan, että tämä koko EKPn rooli jatkossa tulee muuttumaan, eikä ole tarkoituskaan, että velkoja enää maksetaan takaisin, vaan nyt voi ikään kuin huolettomammin ottaa velkaa, kun tämä EKPn rooli tulee tulevaisuudessa olemaan erilainen? No niin, joo, siis meillähän on tämä EUn toiminnassa tehty sopimuksen artikla 123, joka kieltää tämän keskuspankkirahoituksen kaikille EU-instituutioille. Ja sitäkin nyt on taivuteltu sitä aika vakavasti, ja Saksan perustuslakivaliokunnan yrittää nyt palauttaa niin kuin jonkunnäköisen laillisuuden tähän. Mutta siis se on ollut kielletty sen takia, koska keskuspankkirahoituksella on erittäin pahat jäljet historiassa. Ne on aiheuttanut jommankumman kahdesta asiasta, joko sen, että talous niin kuin täysin tai tuottavuuskehitys täysin tuhotaan, tai sitten aiheutuu hyperinflaatio, pahimmassa tapauksessa kummatkin. Ja siis se idea siitä, että jotenkin rahaa voitaisiin luoda vaan mystisesti tuolta jossain tämmöisessä instituutiossa on keskuspankki ja jakaa valtion tarpeisiin, eikä se olisi mitään ongelmaa, niin se on hyvin harhainen ja vaarallinen. Ja kuinka kauan tätä nyt saadaan sitten kestettyä pystyssä Yhdysvalloissa on tilanne, että Yhdysvaltain keskuspankista on tullut Yhdysvaltojen rahoitusmarkkinoilla, ne on joka paikassa tukemassa sitä. Ja minkään näin hinnanmuodostus ei ole enää millään tapaa markkinoiden käsissä eikä muutakaan. Täällä on niin suuria pidemmän aikavälin vaikutuksia, että me ei vielä täysin ymmärretä niitä. Mutta Japanista, joka aloitti tämän saman kokeilun 1990-luvulla, niin tiedetään jo, että se talous ei sitten mene kauhean hyvin siitä eteenpäin. Pitäisikö me nyt jotenkin toivoa inflaatiota Eurooppaan? No joo, no sitten pitäisi korkoin nostaa. Eurooppaan pitäisi toivoa poliittiselle päättäjille rohkeutta nyt viimeinkin puhaltaa tämä peli poikki. Mutta jos et usko nyt Eurooppaan, niin onko tässä nyt sitten maailmanlaajuisesti voittajia? Kiinakin on jonkinlaisella velkaantumisen tiellä, ja USAssahan setelipainot laulaa. Kuka siis tässä tulee ehjänä ulos? Hei, mä haluan korjata, että mä uskon Eurooppaa hyvin vahvasti, mä en vaan usko meidän johtajiin. He on osoittautunut erittäin niin kuin epäpäteviksi ja tässä viimeistä vuosia aikaa. Ainakin ne puuttuu rohkeus tehdä kaikki niin kuin kansallisvaltioiden etujen eteen, josta sitten kuitenkin Eurooppa lähtökohtaisesti koostuu. Meistä ei tule rauhanomaisesti liittovaltiota, mä veikkaan millään muotoa, koska niin monet kansat ei sitä halua. Mutta sä toivoisit kuitenkin liittovaltiokehitystä? Ainoastaan, jos se mentäisi demokraattisen prosessin mukaisesti. En mä toivo sitä, mutta se, että mitä kansa päättää, niin sinne sitten mentäisi, kun kansa sen viime kädessä maksaa. Mutta nythän ei ole jälleenkään kysymässä kansalta yhtään mitään hyvät asiantuntijat kuunnellaan ilmeisesti. No mikä olisi ensimmäinen, sitten tavallaan, jos nyt lähdetään sitten integraatiopolulle tästä, mikä olisi niin kuin se ensimmäinen askel, mikä pitäisi yhdenmukaistaa eurooppalaisella tasolla ja niin kuin keskeisesti johtaa? Mielenkiintoinen kysymys. Varmaan turvallisuuspolitiikka olisi aika luonnollinen lähtökohta. Mutta siis kun tämä talouskriisi on niin päälle kaatuva, että se kaikki pitäisi lähteä siitä, että määriteltäisiin ensinnäkin, mikä se on se perussopimus ja EUn peruslaki, ja sitten siitä lähdettäisiin äänestämään niin kuin valtiot muodostetaan. Eihän tätä tietenkään ikinä tulla tekemään, kun ei se tulisi menee läpi nykymuodossaan ja nykymuotoisessa EUssa. Tämä ei ole nyt ensimmäinen kerta, kun sä ennustat EUlle tai eurolle tuhoa tai euron romahdusta. Aikaisemmin se ei ole kyllä romahtanut, mutta mistä sä arvelet, että nyt se romahdus sitten lopulta tulee? Niin me 2012 meillä taisi olla niitä varovaisempia arvioita. Me tuossa katseltiin, oliko 60% todennäköisyys meille annettu siihen romahtamiselle, kun se oli monella yli 80%, että me nyt oltiin siellä silloin varovaisemmassa päässä. Mutta tämä euron nykytilanne on vaan niin kestämätön, koska sille ei ole, tämä liittovaltiokehitykselle ei ole niin kuin Euroopan kansalaisten mandaattia. Se aiheuttaa niin kuin ihan sama, vaikka tämä saataisiin nyt menemään läpi ja tämä paketti, niin sitten tulee lisää paketteja ja jossain vaiheessa aiheutetaan jossakin maassa semmoinen poliittinen kriisi, että se ei enää käy. Eli tämä euron ongelmien vetäminen EUn yhteisiksi niin on kyllä, niin kuin mä sanoin, valtava uhkapeli. Kyllä sitten joku maa puhaltaa sitten loppujen lopuksi pelin poikki.
Se vaan, että niin kuin, kun ei nyt Suomen tarvitsisi olla loppuun asti katsomassa tätä, että jos me nyt ymmärrettäisiin, sitten lähtee vähän aikaisemmin. Ei välttämättä EUsta, mutta eurosta. Vielä Tuomas Malinen loppuun sellainen toivoa antava kaneetti. Kunhan tästä pankkikriisistä ja taloudellisesta hässäkästä päästään, varsinkin jos Suomi pääsee eurosta eroon ja koko Eurooppa, niin meitä odottaa sanotaanko 3-4 vuoden kuluttua huikea kasvukausi, joka kestää luultavasti ainakin 10 vuotta. Joo, eli luovan tuhon kautta. Huonojen rakenteiden purkamisen kautta. Kiitos tästä keskustelusta, Tuomas. Oot kyllä pitkälti lempinimesi veroinen mies, mutta tämä oli mielenkiintoinen keskustelu ja mielenkiintoisia haastavia näkemyksiä. Joo, kiitoksia.